Heippa, ihanat vesihirviöt Indigo Investorotista. Tässä on tulevan kesäkuun, kesäkuu 2023, vuosi meni vieläkin oikein. Tulkinta vesielementille rapu, skorpioni, kalat, aurinkokuu, nouseva, Venus. Eli jos tuntuu, että tämä ei kolise, niin älä ole milläskään, vaan käy katsomaan mieluummin sun kuun nousevan ja Venus-elementtien tulkinnat. Sillä voi olla asioita, mikä kolisee sulle paremmin, jos et vaikuta nyt sun aurinkomerkissä. Tai just tämä koliseekin, niin sillä voi olla jotain tätä. Ja lähdetään kyttämään. Katsotaan alkuun T-lehti pakasta. Joo. Kesäkuu 2023. Vesihirviöt. Siitä. Pesä. Emotionaalisesti turvallinen, rakastava perhe on sulle tärkeä. Semmoinen siis pesä. Kaikki tietää, minkälainen on hyvä pesä. Sillä on turvallinen olla, emotionaalisesti turvallinen, rakastava. Tämä on tämmöistä pesäaikaa. Jos sulla on ilmaelementtiä kartalla, eli kaksosta vesimiestä tai vaakaa, tai olet tekemisessä läheiset semmoisen kanssa, niin kannattaa käydä tsiikaa. Nekin saa hirveästi tämmöisiä pesämäisiä kortteja. Vaalea nainen. Tekemisiä tai ihmissuhteita naisen tai feminiinin kanssa, jolla on blondit, harmaat tai valkoiset hiukset tai vaalea ihokompleksi. Tämä ei kerro, onko tämä ystävä vai vihollinen, tuttu vai tuntematon, mutta jotain hommaa vaalean feminiinin kanssa. Ja mikä tämä on? Juhka. Romantiikkaa, juhlaa ja juhlia. Celebration party. Juhlimista ja juhlaa. No jotain juhla-aiheita, romantiikkaa ja juhlia. Tarvitseeko sitä ihminen yhtään mitään muuta, ei mun mielestä. No voi helvetti. Siellä on kirves. Älkää viekö kirvestä juhliin. Voimia, jotka työskentelee sinua vastaan. Forces working against you. Ja nyt täällä on puukka. Tikari. Pelkoa, huolia, kireitä tilanteita. No on varmaan, jos jätkät roudaa jonkin kirveen ja puukon juhlapaikalle. No ei tää, mutta jotain. Joku vastustaa. Tää kirve sanoo, että forces, eli voimat. Se voi olla vaan tietkö olosuhteet esimerkiksi. Se voi olla ehkä joku nihkeä tilanne, huolia tai murheita, mitkä tuntuu työskentelevän sua vastaan. Pilviä, väliaikaisia ongelmia, mutta temporary, eli väliaikaisia. Pilvet ei ole ikuisesti siinä auringon edessä. Se valostuu ja lähtee pois. Muurahainen. Work achievement, success. Töitä, saavutuksia ja menestystä. Sormi. Warning you of a problem either now or in the near future. Varoittaa sinua ongelmasta, joko nyt tai lähitulevaisuudesta. Viesti meni perille. Jotain ongelmaa. Nyt tai lähitulevaisuudessa. Kiitos. Mutta kaikilla pilvillä on hopea reunus. Täällä on myös meidän romantiikkaa, juhlimista ja juhlaa. Katsotaan tämä Dream Avenue-pakka. Mä sain tämän lahjaksi yhdeltä muruselta sieltä. En lue tästä käänteisiä. Vesielementti. Rapu, skorpioni, kalat. Aurinkokuu, nouseva Venus, kesäkuulle 2023.
3. Mitä viestiä? Mitä viestiä mun vesihirviöille? Aiheuttaako jollekin kireitä tilanteita ja huolia toi vaalea nainen? Vai onko toi vaalea nainen joku rakastavasta perheestä, jolle kuulisi voi edustaa vaikka kumppania? Sauvojen kymppi hyppäsi ympäri. Se oli muuten tuota ilmaelementin tulkinnassa sauvojen kymppi. Eli jonkinlaista taakkaa. Tämä voi olla ihan vaan stressiä. Tässä on toi muurahainen työstä huolia, murheita, stressiä, mitä on kasaantunut. Lanttien 9. Maagikko. Siinä se sauvojen kymppi nyt on ihan samassa kohtaa kuin oli ilmaelementille. Jos sussa on ilmaa tai olet tekemisessä läheisesti ilman kanssa, niin kannattaa käydä kyttää se. Ja miekkojen kuningatar, sulla saattaa olla ilmaa. Ei ole pakko, jos ei ole, niin sitten ei ole. Lanttien 9. Pakan pohjalla on kuitenkin tätä runsautta. Siinä on muurahaisen energiaa, työtä, saavutusta ja menestystä, saavutuksia ja menestystä. Ja se on aika hyvin tiivistettynä mun mielestä tämä lanttien 9. Se on joku tilanne tai asema, missä sä pääst nauttimaan sun vaivannäöstä, missä sulla on. Sä saat nauttia niistä sun työn hedelmistä. Mussuttaa niitä banaaneja ihan huolellaan siitä banaanipuusta, minkä sä oot istuttanut. Tää meinaa hyvää toimeentuloa, hyvää terveyttä, hyvää asemaa. Sitä semmoista aikaa vaan olla ja nauttia, nautiskella. Täällä on tää viuhkakin, romantiikkaa, juhlimista, joitakin on juhla-aiheitakin. Tää meinaa myös sitä itsenäisyyttä. Että me ollaan saavutettu tämä joku asema itse omalla työllä ja vaivannäöllä. Oli se sitten työ, tai sitten se on joku asema tai tila sun ihmissuhteessa, tai sussa omassa itsessä. Se on niin kauhean kiva, totta kai ja luonnollista, että me aletaan funtsimaan ja yhdistelemään näitä asioita ja viestejä monesti esimerkiksi just vaikka rakastettuun tai ihastukseen. Mutta mä kannustan aina kurkkaamaan ekana niin kuin oman itteen näitä, koska lattien 9 on kans huikea olotila, kun se ilmenee sussa omassa itsessä. Se meinaa sitä semmoista seistään ylpeänä, anteeksi pyytelemättä, omassa kukoistuksessa. Ja maagikko, me luodaan, me ollaan luojia. Me manipuloidaan hyvällä tavalla meidän todellisuutta, tätä todellisuutta, sen näköiseksi, miltä me halutaan, että se näyttää. Jos joku asia ei miellytä meitä, niin me muokataan se sieltä pois. Ja jos me halutaan sinne jotain erilaista tai uutta, me muokataan se sinne. Ja erityisesti maagikko puhuu alkemiasta, eli näiden alempien, arvottomampien metallien muuttamisesta kullaksi. Eli niiden nihkeämpien olosuhteiden muutto, alkemiallinen muutos korkeampaan, parempaan. Tämä on jotain, mikä on sinussa itsessäkin esimerkiksi. Taas lähdetään katselemaan sieltä. Eli vaikka varjopuolia, ne voi olla vaikka näitä alempia metalleja. Esimerkiksi vaikka, otetaan vaikka kateus, musasukkaisuustyyliin. No siis kateus, okei. Okay. Se on semmoinen tunne, mikä semmoisenaan, se on ok tuntee sitä, me kaikki tunnetaan sitä joskus, mutta se mitä me tehdään sillä. Jos mä ajatan sen vaan olla siellä ja jäytää,
niin se tuo meille vaan lisää, mistä me ollaan kateellisia. Ja se tuo lisää sille ihmiselle, ketä me kadehditaan. Mutta jos meillä on se kateus ja me aletaan ajattelemaan sitä maagikon tavoin, työstämään sitä maagikon tavoin, niin sitten me otetaan se kateus ja okei, mä otan tästä nyt tavallaan polttoaineen, mä otan niin kuin mallia ja käytän tätä kateutta, tätä tunnetta polttoaineena, että mä pääsen itse tohon samaan tilanteeseen tai saan saman kuin tuolla toisella ihmisellä on. Että mä käytän sitä kannustimena, ei sillä tavalla, että se olisi multa jotenkin pois, kun toisella ihmisellä on jotain, mitä mulla ei ole ja mitä mä haluaisin. Ei ole, se ei ole sulta pois. Sä voit iloita sen toisen jutusta ja samalla käyttää sitä semmoisena askelmana ja pontena siihen, että sulla on sitten se sama homma joskus. Ja se on se asioiden muuttaminen kullaksi alkemiassa. Sauvojen kymppi on keskellä, eli täällä on hirveätä työtaakkuja. Kesälomat on alkamassa. Ihanaa lomaa kaikille, ketkä pääsee kesälomille. Pitkä talvi on takana ja täällä on tätä, monella on varmasti hirveästi stressiä, jollakin on voinut olla tosi pitkäkin semmoinen rankempi vaihe, mutta nyt se taakka pitäisi vähän laskea pois. Täällä on tämmöistä uupumusta, paljon on näitä pilviä taivaalla. Täälläkin täällä tikarissakin on tämmöiset myrskypilvet, täällä on pilvet. Eli tarvitaan vaan sitä taakan keventämistä. Me tarvitaan nyt sitä juhlaa, juhlimista, sitä semmoista kevyttä iloisuutta ja ilonpitoa. Ja miekkojen kuningatar on kaikkein paras tekemään sitä rajojen laittoa. Että enempää ei. En ota enempää. En suostu kuormittamaan itteeni enää yhtään enempää kenenkään muiden asioilla tai murheilla. Enkä mä halua luoda mitä enää itsellenikään. Tuo tikari puhuu peloista ja huolista. Ne ei auta mua yhtään mihinkään ne pelot ja huolet. Ja miekkojen kuningattar pystyy ne katkomaan sieltä pois. Hän suojelee omia rajojaan ja pysyy aitona omalle itselleen. Ja täällä on toi pesä. Jollakin on nyt ehkä aika vetäytyä sinne pesään tai alkaa uudelleen nauttimaan sitä pesästä. Maagikko, miksi on? Okei, tää on jännä. Sauvojen kymppi. Selkeästi toi pesä, erakko tuli tuohon sauvojen kympi alle, eli tämmöinen pieni vetäytymis. Onko nyt paljon tarkentavia kortteja? Pieni vetäytymispaussi. Maagikon tarkenti Lantti ja Vitonen ja kuu ja aurinko. Täällä on nyt vastakohdat yin ja yang, maskuliini, feminiini, yöpäivä, varjopalo. Ja lanttien vitonen on puute. Puute, energiaa, taloudellinen puute, rahan puute, turvan puute, ajan puute, energian puute. Tämä on nyt sitä huonompaa metallia, mitä tämä maagikko haluaa nyt muuttaa kullaksi. Ja tämä on nyt tosi hauska, kun tähän tuli nyt tämä kuu ja aurinko, koska siinä on se alempi metalli, NS, eli varjot, varjotunteet, esimerkiksi pelot tai huolet tai kauno tai kateus. Ja sitten taas aurinko, eli se kulta, kun ne
muutetaan kullaksi, eli toisenlaiseksi omaksi vastakohdakseen. Aurinko on onnellinen kortti. Sä voit luoda itsellesi hirveästi näistä varjoista, näistä huolista ja murheista onnea, iloa, lämpöä, valoa. Näiden avulla sä pystyt näkemään jotain hirveän paljon selkeämmin. Täällä on näitä, joo, täällä on nämä pilvet, väliaikaisia ongelmia. Kuu puhuu myös huolista ja murheista, ehkä peloista. Asioita, mitkä pelottaa meitä, koska me ei nähdä niitä kunnolla, me ei tiedä niiden muotoa. Mutta kun, heti kun ne tulee valoon, niin ne ei pelota enää. Kun me pystytään näkemään ne ja nimeämään ne. Niin kuin kauhuleffossakin, kun siellä on se mörkö jossain kulisseissa juoksentelee sille, se vilahtelee varjona, se pelottaa paljon enemmän silloin, mutta kun se tulee siihen kamera eteen silleen, sitten se on olemassa sille vaan, okei. Okay. Ei saa sitten enää yhtään niin pelottava. Se on paljon pelottavampi siellä, kun me ei tiedetä, mikä se on tai mitä se näyttää tai mihin se pystyy. Sama homma kuun kanssa, omien varjopuolien ja niiden pelkojen tai huolien kanssa. Kun me lähdetään mulkoilemaan niitä suoraan näin, kun me kohdataan ne, niin se tulee niiden elokuvien vähän nolonkin näköisiä mörköjä, että ai siinäkö kaikki. Suoko mä niin kuin murehin tässä niin hirveästi? Suoko mä pelkäsin? Sitä. Sauvojen kympiin tarkentaa erakko, eli jonkinlainen tämmöinen vetäytyminen on nyt, voimien kerääminen on nyt paikallaan. Joillekin tämä saattaa ihan oikeasti olla joku pieni irtiotto, olkoon se loma tai ihan vaikka vain viikonlopun mittainen tai vaikka yhden päivän mittainen, mikä on vaan ja ainoastaan sulle. Tee se oma pesä. Pesä sinne itseksesi tai rakkaiden kanssa ja tätä lanttien ysiä, eli sitä mehuilet, sitä sun omaa hyvin ansaittua rauhaa. Hemmottele itsesi, pidä huolta. Ja siinä samassa sä tuut huomaamaan myös senkin viisauden, mitä tämä sauvojen kympin tilanne on sulle suonut. Sä voit ehkä, jos ei muuta, sä tiedät, että sä et ala enää tämmöisen. Sä tiedät nyt, missä kulkee sun rajat. Miekkojen kuningataan. Sä tiedät nyt, missä kulkee sun rajat. Ja mitä sä et aio enää ottaa tulevaisuudessa kontolles. Tai mitä sä aio sietää enää. Ja erakko puhuu itsetuntemuksesta. Se on itsetuntemusta se. Miekkojen kuningattaren tuli tarkentamaan sauvojen lähetti, lanttien kutonen ja oikeudenmukaisuus. Eli into palaa. Sinne tulee seikkailu, fiilistä, ilomieltä. Asiat alkaa taas kiinnostamaan, luovuus virtaa, inspiraatio kulkee, asiat löytää tasapainon. Täällä on kaksi tasapainon korttia nyt. Sulla saattaa olla vaaka esimerkiksi, jos sulla on tätä ilmaa, täällä on tätä ilmaa. Vaaka vahvana kartalla. Ei ole pakko olla, mutta voi olla. Tai tekemissä vaan kanssa. Tämä puhuu myös jonkinlaisesta päätöksestä, mikä joko sun täytyy tehdä tai joku muu, ketä tämä miekkojen kuningatar edustaa, joka tulee sen tekemään. Se tulee olemaan reilu, oikeudenmukainen päätös. Se tulee tuomaan asioita tasapainoon. Harmonia, balanssi tulee palautumaan. Ja tämän, ehkä jonkinlainen päätös täällä on tehtävänä. Tämän päätöksen myötä palaa se into ja ilo ja inspiraatio. Se voi tuoda mukanaan myös hyviä uutisia, jotain mitä sä oot ehkä odottanut. Ehkä vähän yllättäviä. Ja sitten me päästäänkin tähän partimoodiin. Päästä iloitsemaan ja nauttimaan. Katsotaan tähän loppuun vielä kipperistä. Kesäkuu. Kesäkuu 2023 vesihirviöille. Lopuskorttiin kalat alkoi kuunoo sekaseen.
sulla on nyt iso chanssi vaikuttaa asioihin, maagikko. Sä pystyt nyt hirveästi vaikuttamaan sun todellisuuteen ja tuleviin nyt hetkiin. Ajattele tietoisesti, toimi tietoisesti sen mukaan, mitä sä haluat manifestoida. Ei sitä, mitä sä et halua, vaan sitä, mitä sä haluat. Nyt on tosi jotenkin merkittävä aika siihen. Sulle tuli täältä main female, eli tavallaan niin kuin päänainen. Tää voi edustaa sua, jos sä oot itse feminiini, tai sitten tää edustaa niin kuin pääfeminiiniä sun elämässä. Voi olla esimerkiksi vaimo, tyttöystävä, emäntä. Hän on myös valmiina rakkauteen. Mulle tulee semmoinen Malien kuningattaren fiilis, hänellä on ruusu kädessä. Valmiina rakkauteen. Ja sä oot, niin kun, jos tää edustaa sua, niin sä oot tavallaan nyt niin kun päähenkilönä täällä. Tässä tilanteessa lanttien ysi nyt on kyse susta, ei kenestäkään muusta. Myöskin jos tää on joku, joka on tulossa sua kohti, se on se the female sun elämään. Pakan pohjalle jäi major man. Tääkin tuli ilmaelementti, eli kypsä mies. Voi olla semmoista hallitsijan energiaa ohuesti. Tää voi edustaa myös vanhempaa ihmistä, kumppanina, ihmistä yleensäkin. Tai isää tai isoisää, jonkinlaista auktoriteettia. Joku, joka ehkä yrittää auttaa sua, antaa sulle neuvoja tai viisautta jollain tavalla. Onko se tekemisissä tämän ihmisen kanssa, main female? Olikohan se näin, että joissakin tapauksissa toi major man, kun se tulee ton main femalein kanssa, niin se voi edustaa toista miestä. Salasuhdetta. Hä? Kamalaa. Joo. Joo, eli joissain tapauksissa tää saattaa olla se toinen mies. Mm-hmm. Voi olla myös vanhempi mies, sukulainen, pomo. Hän on viisas ja avulias. Hän voi tuoda hyviä uutisia. Ja joillekin tämä saattaa olla toinen mies tämän main femalein kanssa, mutta ei se varmasti sitä ole. Siltä näyttää kesäkuu. Kertokaa fiilikseen, mitä tämä herätti. Ja kiittäkijäkset mulkoilla tänne asti. Pistä kanava tilauksessa, että vielä tilannut, se auttaisi mua ihan kamalasti. Kiitos. Ja mua pystyy seuraamaan myös Instagramissa, Facebookissa ja TikTokissa. Indigo Investorot, mutta löytää kaikista sieltä. Jos sinua kiinnostaa tilata henkilökohtainen tarot-tulkintaohjeet, siihen löytyy tuosta alhaalla. Klikkaa se juttu auki sinä lisäkohdasta. Siellä on paljon tekstiä, mutta kaikki on tärkeää ja olla kaikki ajatuksella. Kiitos. Ja me palaillaan taas. Pitäkää huolta. Olette minulle tosi rakkaita. Moikka.